Kappas, morjesta morjesta vaan. Moi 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 juuri sinulle siellä. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Toivottavasti tykkäät sisällöstä. Ja muistapas ja muistakaapas joka ikinen ilta katsoa, onko live-lähetykset tulilla niin sanotusti 8-9 maissa välillä suurin piirtein. Livet aina ovat. Yleensä ilmoittelen etukäteen kyllä videoilla, mutta paljon mahdollista, että livet on myöskin ilman ilmoitusta. Jotenka joka ilta, muistakaa tarkistaa ja olla linjoilla 8-9 välillä. Jep. Ja muistapas tilata myöskin kanava, jos sitä et ole vielä tehnyt. Arvostan suuresti. Kiitos. Siinäpäs olisi pienet persjantain ostokset. Tää on pikainen video, ettei sulla on nämä. Coca-Colaa, pari pulloa. Kuplista, pari pulloa. Aikuisten juomaa, yksi. Pieni lötikkä. Olojogurttia, Active-jogurttia. Sitten kerrosjogurttia, granola, 4 kappaletta, leipää. Nämä minä imailen tänään kituusiin. Oli -32 rasiaa vielä, niin miksipä niitä nyt sinne jättää. Tosissaan tänään popsin nämä molemmat. Sitten murea ja nopea kebab-kana. Olikohan nämä 6,02 € kipaletta. Siitä riisiä ja tätä näin ja mitäpä sitä nyt keksiikään. Hei, tää on todellakin pikainen. Ja muistakaa! Ai niin, minä palasin muuten Thaimaasta juuri äsken. Aamulla pyörähin tuossa nopsaan taikuissa. Muistakaa, livet voi olla tänä iltana, lähempänä 10 alkaa, tai sitten huomenna lauantaina, ehkä jopa 8:30 aikaan, ennen 9 joka tapauksessa. Tarkistakaa tänä iltana. Jos tänä iltana tulee, sit ei ole huomenna. Jos tänä iltana ei tule, sit tulee huomenna. That simple it is. Or that simple is it. Jotenkin sinne päin. Katsellaan. Morjentes. Sen verran vielä täytyy sanoa, piti laittaa tästä nämä tärkeimmät. Noin niin kuin sulamisen kannalta tärkeimmät tuonne pakkaseen. Niin juurikin sitä varten ostan aina noita marjoja, marjasekoituksia iltapalaaksi. Miettikää, juuri ennen kuin rupeatte nukkumaan, täysi lautasellinen tai yksi tommonen pussi. Ja vielä vähän lisäksi mustikkaa. Mustikkaa täytyy aina syödä runsaasti. Ja tosissaan tommonen täys lautasellinen. Mä nyt näytän, onko mulla tässä. Onhan täällä. Näitä meikäläisen kertiksiä. Tämmönen. Täytteen pakasten marjoja ja päälle. Voi, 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 kun te tietäisitte. Tiedät tähän te, kun te maistatte ja kokeilette. Minä suosittelen. Ei tarvitse välttämättä olla pakasten marjojakaan, vaan ihan käytte keräämässä vaikka. Mutta vaniljakastiketta päälle. Juuri ennen nukkumaanmenoa. Vatsa toimii hyvin. Ihminen voi hyvin. Vitamiinit tulee samalla. Ei tarvitse vitamiinipurkeilla olla. Kyllä. Jos että katsoit videon, jos mielelläsi on jotain kysyttävää, jotain asiaa, haluat kenties ehkäpä tietää jotain pimpelipompeleista tai muusta sellaisesta, laitappa sähköpostia
Gargamies 80@gmail.com. Ihan milloin tahansa voi laittaa. Ihan milloin tahansa.